Hyvää iltapäivää kaikille. Mukava olla täällä Lapissa. Lensimme sieltä etelästä aamulla ja totesimme, että hyvänen aika täällähän on jo lumimaassa. Että se oli vähän erinäköinen maisema kuin mistä lähdettiin. Mä olen Anja Noro. Mä tulen tuolta sosiaali- ja terveysministeriöstä. Toimin siellä tämän hallituksen kärkihankkeen iäkkäiden kotihoidosta ja omaishoidosta projektipäällikkönä tämän hankkeen vastuullisena johtajana on johtaja Päivi Voutilainen. Hän ei valitettavasti nyt päässyt tänään tänne mukaan, mutta lähettää kaikille lämpimiä terveisiä. Mä vähän esittelen tässä aluksi, että mistä tässä kärkihankkeessa oikein on kysymys, ennen kuin mennään sitten tarkemmin näihin asioihin. Ja nyt ollaan siirrytty sellaiseen aikaan, jossa tota, pitää ruveta tekemään tekoja, eikä vain pelkkiä suunnitelmia ja, ja ennustuksia, että on aika tehdä muutos ja tämä on muutosohjelma, tämä meidän kärkihankkeemme. Nyt nykyisellä hallituksellahan on tällä hetkellä 26 erilaista kärkihanketta, joilla nyt pyritään muuttamaan toimintaa ja vähän kokeilemaan sitä, että, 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 että jos tulisiko niin kuin, toivottuja tuloksia paremmin niin kuin toisenlaisilla toi, toimintatavoilla. Täällä sosiaali- ja terveysministeriössä on viisi kärkihanketta. Näitä kutsutaan terveyden ja hyvinvoinnin kärkihankkeeksi. Täällä on tämmöinen palvelut asiakaslähtöiseksi hanke, jossa on, on palveluseteliä, ja tämmöinen asiakkaiden osallisuus mukana. Sitten on tämä terveyden edistämisen ja hyvinvoinnin ja terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen ja, ja eriarvoisuuden vähentämisen kärkihanke. Ja, ja, sitten on tällainen osatyökykyisille tie työelämään kärkihanke, ja sitten on kaksi tällaista muutosohjelmaa, joista toinen on lasten- ja perhepalvelujen muutosohjelma ja sitten on tämä iäkkäiden kotihoidon ja oma kaikenikäisten omaishoidon ohjelma. Kaiken kaikkiaan näihin kärkihankkeisiin hallitus on kolmelle vuodelle varannut 130 miljoonaa euroa. ja Tälle meidän kärkihankkeelle, jota me tuttavallisesti sanomme I&O-hankkeeksi, niin sille on 30 miljoonaa. Tälle kolmelle vuodelle tätä rahoitusta. Meillähän on ollut pitkään Suomessa laatusuosituksia. Meillä on vanhuspalvelulaki, jota ei ole itse asiassa monessa muussa maassa taida ollakaan. Vaikka tästä on ollut tällainen informaatioohjaus, niin siitä huolimatta tilanne on se, että vanhuspalvelut eikä ne poliittiset suuntaukset, niin ne eivät ole uudistuneet niin nopeasti kuin on haluttu. Lisäksi kokemus niin sosiaali- ja terveyspalveluista kuin ikäihmisten palveluista on, on silleen, että se on, on kohtuullisen pirstaleinen ja asiakkaiden ja, ja vallankin iäkkäiden ja omaishoitajien on vaikea niin kuin hahmottaa sitä, että mistä sitä apua ja tukea nyt oikein sitten saa ja minkälaisiin palveluihin on oikeutettu. Niin Tällaista. Tämä on, jos tämä on se tilanne, niin tätä kuvaa me pyritään tässä kärkihankkeessa selkiyttämään. Ja, ja onhan totta, että alueelliset erot ja kuntien väliset erot on, on hyvinkin suuria Suomessa, niin, niin näissä ikäihmisten palveluiden osalta kuin myöskin näissä omaishoidon tuessa, omaishoitajien saamissa palveluissa YM. Lisäksi olemme sellaisessa tilanteessa Suomessa, että, että iäkkäiden määrä kasvaa, etenkin näiden iäkkäimpien ikäryhmien osuus kasvaa, että meillä alkaa olla jo tällä hetkelläkin aikamoinen joukko yli 95-vuotiaita ja yli 100-vuotiaita, ja tämä määrä edelleenkin tulee kasvamaan tässä vuosien saatossa, kun mennään vuoteen 2030 saakka. Ja, ja, ja tota, mutta sehän ei ole ollenkaan huono asia, että me ollaan onnistuttu siinä, että voi ikääntyä ja voi ikääntyä terveenä ja toimintakykyisenä. Ja, ja siksi pitääkin ajatella niin, että ei pidä pelätä sitä iäkkäiden määrää, vaan pitää niin toivoa, että. että tota, ikäännytään hyvä kunto sinne, ja siinähän nimenomaan tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on tärkeässä asemassa, niin kuin puheenjohtaja tuossa jo alusti aiemmin. Sitten kun me katsomme näitä ikäihmisten palveluja, niin, niin, kyllähän niistä kustannuksia koituu. Tässä, tässä kärkihankkeessa niin meidän tavoitteena on hillitä kustannusten kasvua ei tehdä säästöjä, vaan hillitä niiden kasvua. Ja, ja siinä Sitä tavoitellaan sillä, että muutetaan tätä palvelujen rakennetta sinne kotihoidon suuntaan, kotiin annettavien palvelujen suuntaan, mutta myöskin kehittämällä sitä kotihoidon sisältöä ja vahvistamalla ja omais- ja perhehoitoa eri tavoin. Tässä kuviossa nyt on, on tolppakuvioina sitten näitä, että mi, mi, kuinka paljon näitä kustannuksia nyt erilaisiin palveluihin menee. Ja tuossa oikeassa reunassa on erikoissairaanhoidon kustannukset 6,3 miljardia. Ja siinä vieressä on tuo vanhuspalvelut yhteensä 4,2 miljardia. Eli hyvin lähellä ollaan noita erikoissairaanhoidon kustannuksia. Ja sitten kun vielä mielletään se, että kyllä niissä jäkkäät siellä sairaalassakin käy, että kyllä osa jäkkäiden kustannuksia menee myöskin tuohon erikoissairaanhoidon tolppaan. Mutta sitten jos katsoo tarkemmin, että mihin, minkälaisia ne on nuo iäkkäiden palveluiden kustannukset, niin kyllähän se siltä näyttää, että noin teostettuun palveluasumiseen, vanhainkotihoitoon ja terveyskeskusten vuoden osasto osastohoitoon, niin kaksi kolmasosaa niistä kustannuksista menee. Ja nythän meillä on tavoitteena nimenomaan lisätä tätä kotiin annettavien palveluiden määrää, omaishoitoon, omaishoidon tukea ja erilaisia asumisen ratkaisuja, niin siellä on vielä kyllä meidän kehittämisen varaa, että tätä painopistettä myöskin kustannuksessa yritetään säätää niin, että se ympärivuorokautisen hoidon kustannukset nyt sitten vähenisivät. Tän e edellä olevan perusteella niin tämän kärkihankkeen tavoitteeksi on nyt sitten asoitettu tälleen, että saataisiin iäkkäille ja omaisoille yhdenvertaisemmat, paremmin koordinoidut ja kustannusten kasvua hillitsevät palvelut. Ja siihen pyritään sillä, että lisätään näitä mahdollisimman terveä ja toimintakykyisen ikääntymisen turvaavia palveluja, ja nyt todellakin, kun ollaan siirtymässä niin sote-palveluja sitten maakuntatasolle, niin tämä kuntien ja tämän tulevan maakunnan välinen yhteistyö on sitten tässä todella tärkeää, että, tämä, että pystytään näitä hyvinvointia ja terveyttä edistämään. Sitten tässä kärkihankkeessa erittäin tärkeänä läpileikkaavana periaatteena on tämän kuntoutuksen edistäminen. Elikkä että se pitäisi pystyä huomioimaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, että otetaan aina huomioon se kuntoutumisen mahdollisuus. Se varmistaa sitä, että iäkkäät ovat sitten toimintakykyisempiä. Esimerkiksi erilaisten sairaustapahtumien jälkeen ja sairaalahoitojen jälkeen. Ja toisena tavoitteena on sitten kehittää iäkkäiden ihmisten kotiin annettavien palvelujen määrää ja sisältöä ja sitten juurruttaa omais- ja perhehoitajien jaksamista tukevia käytäntöjä. Ja tässä on, ei ole lähdetty nollasta, vaan tässä on otettu selvää, että minkälaisia hankkeita Suomessa aiemmin on tehty, kuinka ne ovat onnistuneet, kuinka ne ovat juurtuneet, mitä tutkimus sanoo ja, ja vielä myöskin se, että minkälaisia ajatuksia sitten eri kunnissa on, että miten näitä asioita pitäisi viedä eteenpäin. Eli vähän näyttöön ja kokemukseen perustuen on sitten luotu tällaiset kokeiltavat mallit, jotka kohta kerron tuossa. Ja, ja sitten tässä on tavoitteena tämmöinen juurruttamisen kokeilu, että miten me ihan oikeasti saadaan tämä toiminta sellaiseksi, että siitä tulee pysyvää toimintaa. Tässä on näitä meidän keinoja, mitä me ollaan tässä kärkihankkeessa nyt tehty. Mä jo puhuinkin tuosta, että ollaan tehty, mallinnettu sitä asiakas- ja palveluohjausta, kotihoitoa ja, ja, ja sitten haettu niitä omaisia perhehoidon malleja. Näistä sitten tehdään niin, että me tehdään kokeiluja isoja kokeiluja maakunnissa. Sitten arvioidaan, että kuinka hyvin näissä onnistuttiin. Yhtenä isona keinona meillä on muutosagentit. Tällä kärkihankkeella on, on jokaiseen maakuntaan nimetty muutosagentti, joka lähtee viemään sitten tätä kärkihankesanomaa eteenpäin siellä omalla alueellaan. Lisäksi meillä on kohdennettua tiedolla ohjaamista ja siinä meillä on tukena THL toiminta Sari Kehusmaa tulee kohta esittelemään, esimerkiksi tilastojen ja tutkimusten perusteella olevia alueprofiileita, ja, ja, ja tätä kautta sitten voidaan niin kuin, tuoda tätä tietoa myöskin tänne maakuntakuntatasolle. Ja siten, että ei yksi ihminen yksinään saa muutosta aikaan, vaan tässä, tässä nyt halutaan luoda isot verkostot, osallistaa toimijoita mukaan tähän toimintaan, että kaikki olette tervetulleita sitä tekemään ja kaikkia meitä tarvitaan. Ja, ja tässä on kyseessä myöskin suuri asennemuutos siinä, että, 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 että jokainen kantaa niin kuin vastuuta itsestään, omasta kunnosta ja terveydestä ja toimintakyvystään. Ja, ja tämähän on aloitettava jo paljon nuorempana ennen kuin on ylittänyt ne niin sanotut ikäihmiskriteerit mutta myöskin se, että, että niin kuin lähdetään ajattelemaan, että mitkä on ne keinot, millä ikäihminen, ikäihminen voi siellä kotona asua ja miten eri, eri toimijatahot siihen voi sitten ottaa osaa. Et ei pelkästään iäkkäät ole pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon vastuulla, vaan siellä on myöskin muita toimijoita, on järjestötoimijoita, vapaaehtoistoimintaa, monenlaista toimintaa, mitä voidaan tuoda iäkkäiden kotona asumisen tueksi. Ja sitten myös tämä tiedottaminen. Tämä asia ei etene, jos me emme kerro tästä asiasta eteenpäin. Ja, ja, haastankin teitä myös omalta osaltanne kertomaan tästä asiasta ja, kärkihankkeesta ja, ja että, että saadaan tätä viestiä vietyä ja yhä enemmän ihmisiä mukaan tähän toimintaan. Myös iäkkäitä itseään ja, ja myös vanhusneuvostoja, ja näin päin, että saadaan tätä osallisuutta mukaan. Tämä meidän kärkihanki on ollut nyt käynnissä vuoden alusta saakka tuossa keväällä valmisteltiin näitä, näitä tuota, hankesuunnitelmia ja, ja, ja tehtiin mallennuksia ja, ja sitten tuota, myöskin valmisteltiin tämä hakujulistus ja laitettiin nämä muutosagentit hakuun ja haut ja muutosagentit haut olivat auki toukokuusta elokuun loppuun saakka. Ja sitten silloin saatiin sitten jokaisesta maakunnasta muutosagenttihakemus ja 24 isoa isoa hakemusta sitten näihin kokeiluihin. Näitä rahoitusratkaisuja on sitten pohdittu ja tehty nämä arviointiprosessit tuossa syyskuun aikana. Ja nyt ollaan tilanteessa, että tämä toiminta siirtyy tänne maakuntiin. Muutosagentit suurimmalta osalta ovat aloittaneet nyt eri maakunnissa nyt lokakuun alussa. Kokeilurahakokeilut, jotka saavat valtion avustusta, on päätetty ja ne kokeilut pääsääntöisesti alkavat käynnistyä ihan tässä nyt tämän vuoden puolella tässä loka-marraskuussa. sitten me olemme tekemässä näitä aluekierroksia, joissa me käymme 19 paikassa nyt tämän syksyn aikana. Parisen viikkoa sitten aloitimme tuolta Etelä-Karjalasta ja Etelä-Savosta ja kävimme Kymenlaaksossa. Viime viikon perjantaina oltiin Helsingissä ja nyt olemme sitten täällä ja tästä se nyt sitten lähtee menemään eteenpäin tämä I&O-toiminta, joka nyt voidaan niin kuin tiivistää tällaiseen toimintamalliin, jossa me annamme todellakin tämän muutosagentin kaikkiin maakuntiin, ja tämän muutosagentin toiminnan tavoitteena on luoda tämmöinen alueellinen, yhteensovitettu palvelukokonaisuus josta sitten täytyy olla ihan kirjallinen suunnitelma sitten vuoden 2018 lopussa, että miten tästä lähdetään menemään eteenpäin. Ja tämähän on nyt tämä meidän kärkihanke, tämä toteutetaan jo tässä pari vuotta ennen, ennen kuin tämä itse asiassa iso sote-muutos ja maakuntamuutos tulee, ja tässä kärkihankkeessa on tavoitteena luoda sisältöjä nyt sinne sinne järjestämislakiin, että me oltaisiin pystytty ajattelemaan jo ikäihmisten tilanne ja palvelut ja toiminta jo ennen kuin se käynnistyy, tämä uusi sote-toiminta. Nämä kokeilut, mitkä meillä nyt oli auki ja johon meille tuli näitä hakemuksia, niin on tällaisia isoja maakunnallisia kokeiluja joiden piti olla monitoimiaisia. Että tähän ei voinut yksi kunta yksinään hakea, vaan tähän piti olla maakunnan kaikki tai melkein kaikki kunnat mukana. Ja että siellä oli mukana yksityisiä ja julkisia toimijoita, palveluntuottajia ja järjestöjä, seurakuntia vapaaehtoistoimijoita. Mitä siellä maakunnassa nyt on, minkälaisia konsortioita voidaan saada aikaiseksi? Ja kyllä tuli, tuli itse asiassa aika hyvien verkostojen, hakemuksia ja nämä valmiiksi mallinnetut, joita näiden hakemusten sitten piti niin kuin noudattaa, niin on tämä keskitetty alueellinen asiakas- ja palveluohjaus, joka on tällainen yhden luukun periaate ja joka niin yhteen sovittaa sitä palveluohjausta ja palveluista tiedottamista ja neuvontaa siellä kunnissa tai maakunnan alueella silleen, että viereiset kunnat ei toimi eri tavoin. Ja tätä keskitettyä alueellista asiakaspalveluohjausta on Suomessa on kokeiltukin useassa paikkaa ja se on hyväksi ja toimivaksi ja myöskin kustannusten kasvua alentavaksi todettu. Ja se, mikä on ehkä sellainen Hyvä löydös on se, että jos on yksi paikka, johon otetaan yhteyttä, niin kaikista yhteyden yhteydenotoista niin yli 80 prosenttia voidaan hoitaa jollakin muulla kuin sosiaali- ja terveyspalveluilla. Että siellä pystytään luomaan sitä verkostomaista toimintaa, mikä tietenkin sitten tarkoittaa se, että niillä palveluohjaajilla pitää olla tiedossa kaikki se toiminta, mitä maakunnan alueella sitten on. Ja sitten toinen, toinen kokeiltava malli on koti, toimiva kotihoitomalli, jossa oli neljä peruspilaria siten, että jos sitten monisairas, paljon apua tarvitseva vielä pystyisi asumaan kotonaan, niin kyllä sitä palvelua on oltava saatavilla se 24-7 sitten siellä kotona. Ja että ne toimintamallit on luotu sellaisia, että ne on kuntouttavia, ja että on kehitetty malli, miten reagoidaan sitten, kun se tilanne saattaa äkillisesti siellä kotona muuttua, että miten saadaan lääkärin yhteyttä. Mutta eihän sekään pelkästään riitä, myöskin sen henkilökunnan pitää olla mukana sitä toimintaa siellä kehittämisessä ja niitä johtamisen malleja sitten kehittämässä, että voidaan tätä viedä sitten eteenpäin. Ja sitten meillä on vielä nämä asumisen ja palvelun Yhdistämisen mallit, jossa myöskin haetaan sitä mahdollisuutta, että miten eri keinoin voidaan siellä kotona asua. Ja näitähän on tällaisia erilaisia palvelukortteleita ja muistikyliä ja sen sellaisia. Ja tässä meidän hankkeessamme emme rahoita minkään minkään tota rakennuksen rakentamista, vaan nimenomaan se, että haetaan sitä, että mitä näitä tällaisia erilaisia malleja yhdistää. Eli tällaiset kokeilut. Ja sitten on vielä tämä kaikenikäisten omais- ja perhehoito, jossa on nämä omais- ja perhehoidon keskukset, tulee sinne maakunnataan omaisten tueksi. Ja sitten kokeillaan tämmöistä vanhustyön keskusliitossa kehitettyä muistisairaan omaishoitoyhteistyönä mallia, samoin kuin FinFamissa kehitettyä mielenterveys- ja päihdekuntoutujen omaishoidon mallia, tämmöistä prospect-mallia, vertaiskuntouttajien malleja, ja sitten vammaisten lasten omaishoitoon jäi vielä tämä konsepti auki, koska siihen ei ollut, mutta siinäkin voisi esimerkiksi hyödyntää tätä Prospect-mallia. Eli tällaiset kokonaisuudet tässä hankkeessa on nyt sitten pyörimässä seuraavat kaksi vuotta. Tuossa on vielä sitten nämä meidän kärkihankkeen rahoituksen hakukriteerit, jossa todellakin oli tämä, että kokeilu on on tämä relevanssikriteeri, joka oli meille itsellemme, että kun meillä oli nuo äsken esitellyt alueet, niin me halusimme, että kaikille niille tulee kokeilu. Ja sitten oli tämä koko, monitoimijaisuus ja kattavuuskriteeri. Ja kun me saatiin nämä hanke, hankehakemukset nyt sitten, niin me ensin arvioitiin se, että täyttyykö nuo tuossa edellisellä kalvolla olevat asiat. Sitten arvioitiin tämä hankkeiden laatu, jossa arviointipaneelissa oli 14 henkilöä, joista viisi oli eri viisi professoria eri yliopistoista. Tämä käsiteltiin hankkeen ohjausryhmässä ja sitten hyvinvoinnin ja terveyden ministeriryhmässä ja viime viikolla sitten saatiin nämä valtionavustuspäätökset ja nyt tiedottaminen on sitten käynnissä. Ja tämä toiminta jatkuu nyt sillä lailla, että sekä ne hankkeet, jotka saivat rahoitusta, niin kutsutaan tuonne ministeriöön ja sitten käydään vielä nämä tarkentavat neuvottelut näistä hankesuunnitelmista, mutta myöskin tavataan sitten ne maakunnat, joista tuli hakemus, mutta jotka eivät saaneet rahoitusta. Ja näihin meidän kokeiluihin meni näin, että keskitettyyn asiakas ja palveluohjaukseen tuli yhteensä rahoitusta 5,5 miljoonaa ja toimivaan kotihoitoon tuli 5,4 miljoonaa, joista yksi tuli tänne, tänne Lapin maakuntaan, jossa hakijana oli Kolpenen palvelukeskuksen kuntayhtymä. Ja tämän hankkeen nimi oli Toimiva kotihoito Lappiin, monipuoliset tuen muodot kotona asumiseen. Ja tälle hankkeelle myönnettiin se 1,68 miljoonaa euroa, että onnea vaan teille kaikille. Asumisen ja palvelun yhdistämisen kokeiluihin meni, meni tuonne täydentäen toimiva hanke, sai 0,65 miljoonaa. Ja sitten tämä koko iso kokonaisuus tästä omaishoidosta, niin se meni tuonne Etelä-Savon Etelä-Savoon sitten, jossa he tekevät tätä asiakaslähtöistä palveluohjausverkostoa ja osaamiskeskusta omais- ja perhehoitoon. Ja tässä hankkeessa on mukana myös Exote ja Kainuu. Sen vielä sanon, että tuosta edellisestä tuosta asumisen ja palvelun yhdistämisen hankkeesta, että sen ei ollut tarkoitus olla maakunnallinen, että siinä saattoi olla kaupungit hakijana, että se on vähän erilainen Kaiken kaikkiaan tätä hankerahoitusta nyt tuli tämä 14,2 miljoonaa euroa. Ja tässä on vielä se, että miten tämä nyt sitten maakunnittain jakautuu. Että kyllä sitä itse asiassa aika moneen paikkaan sitten meni. No sitten nämä muutosagentit. Näitä muutosagentteja on nyt se 19 kappaletta. Tähän Suomen kartalle on nyt sitten laittu nimet nimet, että tuota, minne on tämä muutosagentti osaatu saatu nimettyä, tuolla Kantahemessä vielä puuttuu. Mutta tällä Lapin alueen muutosagenttina toimii sitten Liisa Niiranen ja tapahti hänet nyt tässä sitten päivän aikana. Hän kertoo sitten, mitä hän aikoo täällä Lapinmaalla tehdä. Ja tämän, näiden muutosagenttien työn tavoitteena on luoda tämä alueellinen iäkkäiden yhteensovitettu palvelukokonaisuus, siten, että siellä todellakin on ajateltu se koti, sairaala, koti, kuntoutus, vapaaehtoistoiminta, seurakuntajärjestöt, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Hyvin iso, iso alue asioita, joita pitää niin kuin yhteensovittaa. Mutta myös on tavoitteena, että hän tekee tätä muutoksen johtamista, ja nyt kun tietysti tänne Lappiinkin tulee myöskin tämä sote-muutosorganisaatio, niin me tietenkin toivomme, että meidän muutosagenttimme on sitten tämän sote-muutosjohtajan paras kaveri, että saadaan näitä asioita vietyä niin kuin samaan suuntaan. Ja tietenkin kun on kyseessä muutoksesta ja, ja, ja asioiden eteenpäin viemisestä, niin on, muutosagentilla on tämä muutokseen innostaminen ja motivointi työn alla, mutta myöskin se, että kaikki mitä tehdään, niin perustustietoja näyttöön ja myöskin ymmärtämällä sitä omaa aluetta, että mikä siellä on erilaista niin kuin muuhun maahan nähden. Ja tietenkin niillä alueilla ja niissä maakunnissa, joissa sitten tulee vielä nämä kärkihankkeen kokeilut, niin muutosagentti toimii näiden kokeilujen tukena. Ja tästä todellakin on tuloksena sitten tämä kirjallinen ja alueen toimijoiden hyväksymä toimintasuunnitelma ja, ja, ja sen seuranta sitten vuoden 2018 lopussa. Tässä on vielä kuva muutosakenteesta. Me olemme tavanneet heitä jo kerran tuolla säätytalolla 30. päivä ja, ja, nyt sitten varmaan kohta saadaan sellainenkin kuva, jossa kaikki loputkin muutosagentit on sitten meillä mukana ja saadaan tätä muutosagenttien toimintaa sitten niin kuin, vähän niin kuin kalibroitua yhteen ja, ja, ja saadaan heistä sellainen verkosto, jolla on tukea toisilleen. Niin Nämä on sitten säännölliset kokoukset tuolla Helsingissä. Vanhat kiinalaiset ovat sanoneet, että kun muutoksen tuulet puhaltavat, niin on parempi rakentaa tuulimyllyjä kuin suojamuureja. Nythän me ollaan Suomessa tilanteessa, jos nimenomaan näiden palveluiden ja maakuntien osalta että tuuli kyllä puhaltaa. Ja, ja tuota, niin mitä enemmän me saadaan näitä tuulimyllyjä nyt sitten rakennettua, niin sitä enemmän sitten saadaan myöskin vauhtia ja energiaa niin kuin tämän muutoksen ja muuttuvan tilanteen hallitsemiseen. Tässä on vielä meidän yhteistiedot tuolla ministeriössä ja henkilöt, jotka työskentelevät tässä, että Päivi Voutilainen johtaa tätä. toimintaan hankkeen projektipäällikkönä. Sitten meillä on neuvotteleva virkamies Satu Karppanen, joka on täällä läsnä myöskin. Hän on meidän ikäihmisten palveluiden asiantuntija. Sitten tässä meidän hankkeessa on mukana neuvotteleva virkamies Anne-Mari jolla on vammaisasiat ja omaishoitoasiat. Ja, ja sitten avustavina on, on Tiina Ahtian ja Tarja slant Storti. Meillä on tweet-tili, on Risu Ikiomat, ja sitten meillä on oma sähköposti, tämmöinen kuin kärkihanke.stm.fi. ja se on sellainen posti, että kun siihen lähetätte viestiä, niin sitä useampi ihminen lukee, niin sitten kyllä vastataan mahdollisimman pian. Ja sitten meillä on no omat sivut, kärkihankesivut, jossa me pyritään välittämään mahdollisimman paljon, mahdollisimman ajantasasta tietoa. Ja tänne tulee myöskin tämä muutosagenttisivusto ja hankesivusto, että sieltä sitten pystyy katsomaan, että minkälaisia on myöskin näissä muissa maakunnissa sitten meneillään. Että tässä vaiheessa mä vaan toivotan hyvää muutostuulta tänne Lappiin, kiitos. Joo, älä lähde Anja vielä. Onko teillä, olisiko jotakin kysyttävää tai kommentoitavaa tässä vaiheessa, ennen kuin me mennään tähän alueprofiiliin? Ei ilmeisesti vielä. Mä sen verran tässä tuota, kerron tästä Lapin tilanteesta tämän maakuntauudistuksen suhteen, että, että mehän ollaan jäljessä näitä muita alueita. Oikeastaan kaksi aluetta on, on tuota vähän muista myöhässä, eli on tuo Uusimaa, joka on odotellut niitä pääkaupunkiseudun ratkaisuja ja sitten tämä Lappi, jossa ei oikein päästy yhteisymmärrykseen ilmeisesti, että miten edetään. Ja nythän tuota viime viikolla on sitten ollut tämä poliittisen ohjausryhmän ensimmäinen kokous, jossa tuota puheenjohtajana on Sakari Tröök, äh, Rovaniemen kaupungin luottamushenkilö. Ja tuota, nyt sitten aletaan päästä vauhtiin, ja, ja tuota, tätä maakuntauudistustahan vetää projektipäällikkö Marja Perälä, eli on siirtynyt TE-keskuksesta tuonne Lapin liittoon. Hänen kannattaa olla sitten yhteyksissä, ja toivota, että Liisa on sitten hänen paras kaverinsa, niin kuin Anja tässä toivo. Okei, kiitos sinulle.